Okei. Meillä on teema 8 tänään vuorossa. Se aloittaa tämän kurssin viimeisen jakson tässä kakkososassa, jossa aiheena on tilastollinen päättely. Ja otsikossa oleva sana, joka on siellä viimeisenä, niin on itse asiassa tämän teeman tärkein asia, eli tämä luottamusvälit. Mä voisin purkaa vähän tätä materiaalia sieltä lopusta päin sillä tavoin, että se on kaikkiaan 36 sivua tällaista materiaalia, mutta sieltä lopussa noin 16 sivua on oikeastaan johdattelua seuraavaan asiaan, eli siihen tilastollisen hypoteesin testaukseen, joka on ysiteeman asia. Eli sitä me ei tässä, mutta siitä vähän kannattaa itse katsoa jo tässä mielessä niin kuin muutenkin niin etukäteen näitä materiaaleja. Mutta sitä ennen tässä tämä 20 sivua on sitä asiaa, mikä tässä on pihvi tällä kertaa. Ja se päättyy näihin luottamusväleihin. Mutta jotta voidaan puhua luottamusväleistä, niin siihen tarvitaan käsitteistöä ja siihen tarvitaan se, mitä tässä edellä on rakennettu, eli se todennäköisyyslaskennan osuus. Luottamusväli on tosi tärkeitä siihen, että me saadaan käsitystä, miten joku estimoitu parametri perusjoukossa käyttäytyy otoksen perusteella arvioituna. Ja nyt tuli jo pari sanaa, jotka kuulostaa ehkä vierailta, mutta ne tulee nimenomaan tässä kasin alussa. Eli parametrit, ne on tällaisia perusjoukko-ominaisuuksia, joita me otannan otoksen avulla arvioidaan, eli estimoidaan. Ja siihen me tarvitaan siis tämä tilastollisen päättelyn koneisto, että näin voidaan luotettavasti tehdä. Ja sen sijaan, että me saataisiin vaan joku, vaikka otetaan nyt odotusarvo ja se, mitä sillä tai miten sitä arvioidaan, on keskiarvo tähän mennessä monesta yhteydestä jo tuttu tunnusluku, niin jotta me saataisiin myös käsitys siitä, että miten tarkkaan se keskiarvo kertoo siitä odotusarvosta perusjoukossa, jota me ei siis tunneta, niin pitää saada, että mitä siinä se ympärillä tapahtuu. Ei pidä tyytyä vaan siihen, että meillä on joku keskiarvo jollain tarkkuudella, siis että jotain desimaaleja siellä tarkkuutena, vaan mitä se ympärillä on. Ykkösosassa puhuttiin hajonnasta ja ihan sama asia tässä on kysymyksessä. Siihen tulee vaan semmoinen lisäasia, että pelkkä hajonta ei riitä, vaan siinä tulee se, että ajatellaan toistettavaksi tämmöistä otantaa monta kertaa ja joka kerrasta voidaan ajatella laskettavaksi sieltä se keskiarvo. Silloin siihen vaikuttaa se hajonta myös, mutta myös sitten tärkeä asia, se aineiston koko, otoskoko. Se on siis tärkeä tässä tarkkuudessa. Ja puhutaan keskivirheestä silloin, kun puhutaan tästä tämmöisestä hajonnasta, jossa on mukana tämä N, eli sen otoskoon vaikutus. Se oli jo ykkösosassa, mainittiin ohimennen silloin, kun ei ollut käsitteistöä vielä paljon, niin että otoskoko ei suoraan vaikuta, vaan siellä inhottavasti neliöjuuri latistaa sitä vaikutusta. Eli kannattaa katsoa, miten isoja otoksia lopulta kannattaa kerätä. Ei siis hamstrata ihan lohduttoman paljon, koska se tulee kalliiksi. Tässä siis avataan nyt paremmin, kun on enemmän käsitteitä, niin näitä asioita. Ja tarkastellaan sekä siis keskiarvon että sitten suhteellisen frekvenssin mielessä. Eli tyypillisiä suhteellisen frekvenssitilanteita esimerkiksi nämä puolueiden kannatusosuusmittaukset, joita tehdään varsinkin vaalien alla, mutta muutenkin säännöllisesti. Ja näitä on meillä myös noissa harjoituksissa. Jotta ymmärrettäisiin tämä, että mikä tässä on taustalla, kun mä kelaan tätä materiaalia tällä kertaa niin lopusta alkuun, niin se, tämän puolessa välissä puhutaan keskiarvo-otantajakaumasta. Että miten se keskiarvo jakaantuu, kun tämmöisiä tutkimuksia tehdään useita, vaikka niitä puoluekannatus- tai sitten simulointitutkimuksia, kun tutkitaan näitä menetelmiä, niiden toimivuutta. Siellä on sellainen todennäköisyyslaskennan tärkein tulos, nimeltään keskeinen raja-arvolause, joka täällä mahdollistaa tämän monenlaiset asiat. Se on jännä tulos siitä, että matemaatikot sanoo sitä, että se on empiirinen totuus ja muut kuin matemaatikot sanoo, että se on matemaattinen totuus.
ihan sama mikä, mutta se on tärkeää, että se toimii, koska se esimerkiksi takaa sen, että summamuuttujat ja tällaiset, mitä tosi paljon käytetään yhteiskuntatieteellisessä tutkimuksessa ja monissa muissakin, niin ne toimii hyvin, vaikka ne ehdot siellä alun perin ei olisi kovin kummosia. Ihmiset on usein liian huolissaan siitä, että minkälaisia heidän muuttujansa on jakaumiltaan. Mutta tärkeämpää on se, että mitä ne niistä lasketut summat tai keskiarvot on. Ja ne aika äkkiä lähestyy tätä normaalia jakaumaa, jolla on tässä suhteessa tärkeä rooli. 1800-luvulla kuviteltiin vielä niinkin naivisti, että kaikki maailman asiat olisi jotenkin palautettavissa normaalijakaumaan. Sitä ei kannata kuvitella enää, mutta kyllä sillä on kuitenkin tutkimuksessa paljon käyttöä edelleen. No, silloin päästään oikeastaan tähän alkuun, että siellä nämä parametrit, joita estimoidaan, niin niistä puhutaan muutamista keskeisimmistä odotusarvoista, hajonnoista ja todennäköisyyksistä. Ja näitä estimoidaan näillä vastaavilla estimaattoreilla. Tämä on siis suomen kieleen niin kuin aika juurtunut tämä estimaatti. Kaikki ne muotoineen sopii niin. Ja arviointi tarkoittaa niin paljon muutakin, mutta siinä on kysymys arvioinnista otoksen perusteella. Tässä on muutamia viitteitä myös sitten edelleen materiaalissa riskien hallintaa, josta vähän oli todennäköisyyslaskennan yhteydessäkin viitteitä. Mutta siitä nyt ei tässä tämän kurssin puitteissa kauheasti voida mennä siihen asiaan enempää. Innostua siitä voi kyllä, ja siis riskien hallinnasta on sitten muita kursseja, mutta ei tämän MOOCin puitteissa nyt kuitenkaan. Eli tästä kakkososa alulle ja näin.